kanssa. Oit tämmöistä rock'n'rollia. Mä en ole sulle niin pitkään aikaa näyttänyt biisejä, että mä oon melkein unohtanut sitä, mitä näytetään. Olihan se aika kokeilevaa. Me oltiin tyytyväisiä, kun me kuulostetaan kamalalta. Näinhän tätä tehdään. Tätähän on ihan mahtavaa. Mä olin ihan pakahtumiseen asti ylpeä taitavasta isoveljestäni. Ja se vähän ärsyttikin tietenkin, kun mä tungin itteni. Mä olin se lievästi ärsyttävä pikkuveli. Täällä metrossa maailman. Me oltiin vaan vähän tunnetumpia kuin joulupukki. Missä kohtaa mä oon niinku nukkunut? Puristakaa siitä paidasta hiet, voitte vaikka tulla känniin. 80-luvun eppunormaali oli vähän semmonen rottakoe. Tuleeko esimerkiksi alkoholiongelmia, jos juo riittävän kauan? Kyllä tulee. Hemmetin nastaa leikkiä bändiin. Sitä me tehdään. Mä olin ihan varma, että tästä tulee jotain hienoa ja jotain isoa. Niin, siinä taisi käydä. Tämä oli tässä.